Morjes Mika. Morjes Jari. Morjes. Maaliskuun 15. päivä ja tämän kauniimpi ei kyllä keli voisi olla. Miten sä Mika oot niistä mäkivalmentajan hommista tänne Pujonladulle Kuopioon nyt eksynyt? Joo, tää ensinnäkin niin mäkivalmentajan hommista Kuopiossa asuminen on ihan loistava henkireikä. Et kun Keski-Euroopasta rynnätään tänne 8 kaistaa Münchenin ohi ja sitten viimeisellä sunnuntailla koneella tänne ja sitten saa melko rauhassa yötaksilla tai autolla mennä saaristokaupunkiin ja aamulla herätä auringonpaisteeseen useimmiten ja tuntea, että sielu lepää ja se hektinen elämä ja se myrsky on aika hetkellisesti takana ja sitten jos on mahdollista siihen, että tulee tänne vielä niin tavallaan pesemään kroppaa sisältäpäin, hikoilemaan vähän ja nauttimaan tästä freshistä luonnosta, niin tää on parasta mahdollista palautumiskeinoa mulle ja tosiaan paras mahdollinen vastapaino sille hektiselle mäkivalmentajan hommalle. Kuinka usein tuolla reissussa, kun olet monta vuotta ollut ja ulkomailla asunut ja työskennellyt, niin kuinka paljon sitä vielä kaipaa kotiin ja tänne kotiseudulle? Hyvin paljon, että kaukaa näkee lähelle. Vaan vähän harmittaa sellaiset kommentit, kun aikanaan tulin Itävallasta parin työskentelyvuoden jälkeen takaisin tänne ja sitten oltiin viinijuhlilla ja oli vähän myöhä ilta ja joku tuli pikkusen päissään kertomaan, että hei, sinäkö sä oot se looseri Kojonkoski? Miksi? Se kaveri sanoi, että tuli takas tänne. Kun kerran oli maailmalle päässyt, niin olisi tänne sinne jäädä, mutta kyllä siellä menneenä ja kulkeneena ja häslänneenä ja asuneena niin näkee niin tämän Kuopion ja luonnon ja sopivan kokoisen kaupungin, vesistön, kaiken tämän arvon. Ja täällä on ihmisen hyvä olla. Sä oot vuosien aikana tänne Kuopioon tuonut myös omia ulkomaalaisia maajoukkueita urheilemaan, joskus leireilemäänkin. Niin minkälaisia kommentteja ne sun valmennettavat Kuopiosta antavat? No kaikki kommentit on ollut ihan loistavia. Että itävaltalaisten kanssa me oltiin täällä aika paljon silloin aikanaan leirillä. Ja sitten viimeinen conclusion discussion keskustelu, jo yhteenvetokeskustelu sen 2 vuoden jälkeen poikien kanssa, mitä tässä on tapahtunut. Ja sitten tultiin aiheesta, mikä on ollut paras break the routine. Siis tämmöinen rutiinin rikkominen. Ja me kuitenkin käytiin yhtenä syksynä muun muassa tuolla Havaijilla. Maoin saarella, oltiin viikko siellä ja tehtiin vaikka mitä, mutta parasta oli poikien mielestä se, kun he kesäleirillä täällä pääsi meidän yhden ystävän nautikatilla tonne Iivarinsalon Pursiseuran rantasaunaan, joka siihen aikaan oli vielä vähän kallellaan veteenpäin. Pääsi itse pesemään siellä rantakivikossa perunat, savustamaan kalat ja syömään siinä ilta-auringon laskiessa. Ja sitten tultiin takas yöllä kohti Kuopion satamaa ja auringon silta oli vastassa. Pojat kysyivät, että eikö täällä kukaan asu? Samaan aikaan Savon Sanomat kirjoitti, että rannat on täyteen rakennettu. Tuon puheen kuultua, niin tietysti täytyy kysyä, että tiedän, että olet noihin huippu-urheilun muutosryhmään töihin siirtymässä tässä, mutta tuolla puheella niin sulla olisi matkailualalla markkinoinnissakin varmaan työsarkaa tarjolla. No, en tiedä, nämä on aika ohuita tarinoita, mutta uskotaan niin, että urheilussa eri asioissa, eri positioissa mukana olleena se valmistaa kuitenkin vähän muuhunkin elämään ja miksi se valmistaa muuhun elämään, niin mä koen, että ainakin yksi tärkeä asia on se, että siinä ympäristössä se energiataso on aika loistava. Me koetaan paljon, me työskennellään paljon, me opitaan olemaan aika yhteistyökykyisiä ja aika offensiivisia ja mun mielestä se on semmoista parasta elämänoppia. Mutta sä olit nyt tekemässä sitä 1,5 tunnin lenkkiä, me päästetään sinut jatkamaan lenkkiäsi. Menestystä vielä Planitsaan joukkueellesi ja sen jälkeen tervetuloa takaisin tänne pysyvästi Kuopion seudulle. Kiitoksia paljon.